Tapasin ei porot lumet melottaa. Mä olen halunnut tutustua Jonnaan. Tapaamisin meidän talon yläsalissa, eikä niin, että mä oon siellä alasti. 7. päivä tätä mikä siinä mättää? Respekti ekasta ekstaasista. Tää on paras päivä ikinä, eikä paluuta normaaliin oo. 7. päivä. Rajasta ei oo paljon sanottavaa. Huomattiin, oliko se sit jotain tempuja keinussa sängyllä ja maan pinnalla. Sen jälkeen mä oon vaan halunnut antaa Jonnin jonkin. 7. päivä tätä mikä siinä mättää? Respekti ekasta ekstaasista. Tää on paras päivä ikinä, eikä paluuta normaaliin oo. 7. päivä. 7. päivä. 7. päivä tätä mikä siinä mättää? Respekti ekasta ekstaasista. Tää on paras päivä ikinä, eikä paluuta normaaliin oo. 7. päivä. 7. päivä. 7. päivä. 7. päivä. 7. päivä.